Kuinka kaikilla mun nimensä PvP ja te varmaan huomaatte, että mulla on 3 ollyä. Mä sain äsken yhdeltä ilmaisen ollyn. Ja niin. Ja toinen tää ehkä jo. Mikäs? Utsi, eiku mikä? Utsi ehkä, eiku mikä? En mä tiedä. Voitais mennä... Mennään tänne. Juu, se siis... Mä oon vaihtanut skiniin ja... Silleen... Tässä on ihan lähellä hangarit. Mennään sinne. Ei jaksa lustavasti. Joku tyyppi vaan antaa mulle ilmaisen ollun. Tän ehkä. Se oli ehkä tämä. Tää tulee. Sori, kun oli ollut pitkä aika video, mä en oo jaksanut. Hangaras. Mikäs? Oliko se joku terassi PvP tai semmoinen? Noin, nyt on rapsutettu. Rahaa. Siis tänne on tullut kasino ja mä kuulustan siihen hinnasista rahaa. Sitä tonne vaan syydään. Ammo on aina täydellistä olympiaa. Ootkas jäsenkä. Joo niin, nyt mä painan takas. Ei, se ei ollut utsi. Mä haluan utsiin tänä yönä. Paitsi nyt ei oo kyllä hyvä. Mitäs mä ehkä sitä haittaa. Miksi mä aina luulen kaikkia kukkia utsiksi? Utsi on semmonen ase, millä pystyy tekemään juttuja. Se on ihan OP-ase. Ihan OP-ase. Ihan OP-ase. Ei. Siis toi on se ammu. Tätä mä ammutaan. Tätä ammua. Tätä ja tätä ammua. Tätä ammua. Oh, we're watching to the go. Oliko se Expo-fotori? Kyllä oli. Toi ei ollut vielä kautsi. Kumpas nää äänet toimis, koska mulla ei ole toiminut äänet ja sen takia mä en oo. Siis siitä yksi syy mä en oo jaksanut. Kolmas hangari. Se on ruokaa. Siis ja mun nimi on muuttunut. Tossa. Ei, tuolla. Tuo juttu. Sekä ei ollut olympia. Miksi mikään ei ole olympia tänään? Paitsi tämä.
seuraavaksi mennään satamaan ja sen jälkeen 0-0 talolle ja sitten boom sheltereille. Toi ei ollut hyvä ääni. Donation kakka ei tule vielä. Ei vieläkään utsi. Miksi mikään kukka ei oo utsi? Toi ei oo todellakaan utsi. Muistan vielä joskus kutosservussa. Mulla oli 2 olympiaa tässä servussa. 3 olympiaa. Toikin alkaa tässä tehdä tässä videoita. Ehkä 2 servusta. What? Toinen luutti. You don't hack. Jos se väittää jossakin toissa, niin siinä nää tapaittani. Mulla ei oo oikeuksia kommantiin. Sitten voit tulla tähän. Ei vieläkään oo. Miksi on puhuttu ainakin kauan? Sitten voit ostaa multa Expa-bootille ja stack maksaa 5k. Ja sitten voitte. Sen mä voin osata tätä Pandakea, koska ES. Sitten mä voin stacki. Jos teillä on stacki, niin sitten on tosi hyvä. Mä enchanttasin tänään timufulleja ja mä sain 2 kodifullia. No siis 2 kodiarmoreja, mitä fulleja. Tuo ja tuo. Ei onko siellä? Ei vielä kautsia. Trading coach, what the fuck is this? Ja siis meillä on tullut koira ja sen takia mä en voi puhua, koska mulla pitää hoitaa sitä. Eli kun siis tehdä videoita, sekin on 1 syy, 3 syyt mulla. Oh, lapis latsui.